viedään sut sinne. Ei kun viedään sinne. Tää on kääntys. Ei kun viedään sinne. Ei. Kanna se paikka nyt. Tuo sukat menee paskas. No ei se että. Ihan minä. Otetaan arvosta. Sä et tonne enää tulla. Suomen YouTubessa. Soitan! Anna mä soittaa! Tuo Heikki kuulaa. Anna mä soitan sille Pasille, kun se Minne tulee hakemaan Kohta soita. Kohta soita se. Pasi on täällä, ei se mitään tee. Olisiko 100 metrit päällä? Alatko painaa 2? Tämä soittaa! Sä lähet tonne suuntaan. Tämä soittaa! On pois tuumana. Vittu! Tarvi vittu. Mitä vittua? Kävele tonne päin. Miksi sä kävelet tonne päin? Nyt lähet tonne päin. Soitat puhelun ja lähet tonne päin. Oi vittu. Lähet vittu tonne päin kitissä, ja kun meet tonne päin. Mikä on Kävele. No mikä puuttuu? Mä oon kuusas. No mikä puuttuu? Ei vittu, mä oon kuusas. No okei, oo kuuses, mutta kävele vittu sinne päin. Tohon suuntaan. Mä oon kuusas. Vittu ihan sama, nyt alat kävellä. Voi vittu. Kävele vittu mä lyön. Älä vittu! Mä soitan! Kävele vittu sinne päin. Anna mä soitan! Soita Se on mun tavallaan. kännykkä vai No mä toi? soitan kuka ajaa! Halo. Tiina. Anna Kuka mä... siellä? Moi! Anna mä puhuu! Samppa puhuu. Pääse irti, please! Mun ranta... Mitä? Tää on just mun ranta, kerro! Mut älä mene just. Ota sekka. Tässä on pieni vittu parempi, että tultais nyt hakeen täältä. Älä vittu. Mä voin tulla, mutta ota ihan sekka. Tässä on pieni tuolla välikohtaus. Ota siellä. Kato sen kämpää ihan Kohta saa... Pidä kurkus, älä ranteesta. Älä nyt vittu kitises. Pidä vittu kurkus. Ai saat. Pidä vaan kurkus kiinni mieluummin, älä ranteesta. Vittu sä naurat itelles huomenna. Oi! Never back down! Ei, se olisi mua käteen. On helmi. No sitten nähdään, että onko niin helmi. No kun se saa just nyt turpaa, te ette kerkee siihen tappeluun. Nousit sä ylös? Tarvii pidätellä, kun se makaa maassa tällä hetkellä. Anna mä puhun. Tulkaa hakee se. Tulkaa hakee se. Se on kännissä ja sitten on vähän jouduttiin vähän... Anna mä puhun. Ei kukaan lyönyt, kun jouduttiin siirretään se talosta pois vaan. No kun se alkoi riehua. No. Mitä mä sanon? Mitä? Kaikki on tuolla ulkona. Ei se oikein kykene. Niin, toi yksi oikein. Tuoks se jotain naapureita? Puhut sä? Anna mä puhun. Joo. Vissiin. Sano, että tulee hakee. Tulee hakea reppu tuolta. Kengät sit valittaa himaan. No vittu mun puukko Heitä se. vietiin. Heitä se mut himaan. Niin, mulla on oli samppa kyydissä. tässä kun Paijalla on vedetty 49 tikkiä rinnasta läpi, niin sama puukko. Joku vitu runkkari vei sen multa. Eikä se löydy. Ei! Halo? Vittu! Halo, ei mä oo mitään. Toivottavasti puukko on vitu tärkeä mun Paijalle. Eiköhän se löydy! Joo! Eiköhän se löydy! Eiköhän se löydy! Eikö löydy? Ei, mikä toi vilkkuminen? Hyvä! Ei se mä sanoin sikään. Se on tuolla pihalla varmaan jossain. Ei. Paini. Mulla on huomenna YouTubeen. Mikä tää se vilkkuminen täällä? Et se muista. Joo, Eiköhän se löydy. Joo, mä muistan. Sampa, muistan. No niin, hyvä. Mä muistan. Eiköhän se löydy. Joo, Sampa. No niin, ei oo mitään hätää. Sampa. Ei, mä annan sulle kättä. Älä tee vittu itse tommoista pelleä, ymmärrätkö? Häh? Ymmärrät? Sampa! Sampa! Joo, mä polven tai huuda mun nimeä, niin käy huonosti. Sampa! Ykköset päällä No, vaan, ei mä tarvii. muistan. Ei täällä mitään tappelua. Se löytyy. Noniin. Ei mitään hätää. Nyt soitat ne Lauri, kaverit nyt hakee ja lähdet tohon suuntaan kävelee. Jos mä saan vittu puhua. Tossa. Kielteen auto. Hei! Älä nyt.